Kromatografialla tarkoitetaan laboratorioanalyyseissä käytettävää tekniikkaa, joka perustuu aineiden erottamiseen toisistaan niiden fysikaalisten ja kemiallisten vuorovaikutusten perusteella. HPLC:ssä eli korkean erottelukyvyn nestekromatografiassa näytteen komponenttien erotteluun käytetään näytteen kolonnissa olevan stationäärifaasin sekä liikkuvan nestefaasin välisiä vuorovaikutuksia. HPLC-laitteiston osat ovat pumppu, eluentti, detektori, injektori, kaasun poistaja, kolonniuuni, kolonni, kapillaarit sekä tietokone, jolla voidaan ohjata laitteistoa sekä käsitellä tuloksia. Kaikki HPLC-tekniikassa käytettävät nesteet tulee suodattaa joko ruisku- tai imusuodatuksella. Nestemäinen eluentti toimii tekniikan liikkuvana faasina, joka kuljettaa näytteen kolonnin läpi detektorille. Eluentti valitaan tutkittavan näytteen mukaan. Eluenttia käytetään usein myös standardien sekä näytteen käsittelyssä laimentamiseen. Pumpulla saadaan aikaan eluentin virtaus. Muutokset paineessa ja virtausnopeudessa vaikuttavat analyysituloksiin, joten eluenttivirran tulee olla tasainen. Injektori syöttää halutun määrän näytettä eluenttivirtaan. HPLC sisältää usein automaattisen näytteen syöttäjän. Myös manuaalinen injektointi on mahdollista. Kolonnissa näytteen komponenttien kulkeutuminen hidastuu niiden sekä stationäärifaasin välisten vuorovaikutusten vuoksi, ja komponentit erottuvat toisistaan kulkeutumisnopeuteensa perusteella. Näytteen komponenttien erottelu HPLC-kolonnissa voi tapahtua muun muassa polarisuuden, sähköisen varauksen tai molekyylien koon perusteella. Kolonnin pakkausmateriaali eli stationäärifaasi vaihtelee käyttötarkoituksen mukaan. HPLC-laitteessa detektorin valinta riippuu käyttötarkoituksesta. Usein on käytössä UV- tai UV-vis-detektori. Muita käytettyjä detektoreja ovat muun muassa taitekerroindetektori, johtokykydetektori, fluoresenssidetektori tai massaspektrometri. Näyte injektoidaan eluenttivirtaan. Eluentti kuljettaa näytteen kolonniin, jossa sen komponentit erottuvat toisistaan retentionsa perusteella. Komponentit saapuvat detektorille vuorollaan, ja detektori lähettää näytteen konsentraation mukaisen sähköisen signaalin laitteessa kiinni olevalle tietokoneelle. Tietokoneen analyysiohjelmista voi määrittää näytteen pitoisuuden vertaamalla sitä standardisuoraan. Tekniikkaa voidaan käyttää myös aineiden tunnistamiseen niiden retentioaikojen perusteella.